mä otin ne paikalle. Joo, ilmoitetaan kyllä, jos on varsinkin silleen, että jos on pitkän aikaa, kun kukaan kulkenut, lähellä kulkee pyörätiä, niin siinä saatetaan ilmoittaa. Mulla 3-4 houkulla se tuolla. Ja onko se ongelmia? Ei. Tietääkseni. Moni voi sanoa, että on. Ei varmaan. Ei oo. Ja koiralla mitkä ei käy niin ei oo ihmisistä, eikä oikein koiristakaan harrastuksista on niin agility-harrastuksessa, ne on saanut toisen koiran kentällä päälle, mutta että ei oo niistä jäänyt mun kokemuksen mukaan mistään semmosia. On siellä hyvä pelkotiloja tai muuntaista. Ihmisten kanssa ei oo koskaan mitään ikävää. Eläinlääkäri on varmaan eikö se Helma ole ei. Koira kutsumaan nimi on Ramo. Täällä! Mun häntä heilumaan. Siihen rupes häntä heilumaan. Rupes koko koira vinkuttamaan. Olet hyvä. Nyt on niin solmut tulee. Olet. No niin, nyt heti monoa saakka. Ja kuule, mitä sä nyt yrität? Mitä sä nyt yrität? Tätä mun solmuja. Nyt me ollaan kaikki jo solmut. Tämähän kävi näppänä. Tuomarin paketoi minulle helviti. Ensi paketoida tuomari. Joo.